No kyllähän meidän joukkueessa on ihan hyvä fiilis tällä hetkellä ja valmennuskin on hyvillä mielillä, että tuota peli on kehittynyt ja meillä on ollut suht kohta hyvä harjoitusviikko tässä. Toki aika raskas, että ei ole sillä lailla himmattu treenaamista yhtään, että tietysti kesää ajatellen ja sillä tavalla asioita pitää saada kuntoon. Mutta hyvät on fiilikset kuitenkin. Että kyllä mä haluan, että niitä asioita, mitä me ollaan harjoiteltu, niin alkaa näkymään tuolla. Ja sitten se, että meidän intensiivinen niin kuin pelaaminen, prässääminen, ja se pitää näkyä, niin kuin, se pitää välittyä huomenna meidän joukkueesta kyllä. Että se on niin kuin se ykkösjuttu. Tavoite on kuitenkin se, että me otetaan tilaa ja aika pois meidän kotikentällä ja lähdetään siitä mentaliteetistä liikkeelle, että me pelataan kotona ja me halutaan näyttää kuitenkin, että me ollaan tultu tähän sarjaan ja päästään pelaamaan näitä pelejä. Et 10 vuoden tauon jälkeen niin aloitetaan Suomen Cupin veikkausliigajoukkueena, niin kyllähän se on hyvä asia, mutta me myös halutaan varmaan seurana, että joukkueena niin näyttää se tuossa kentällä, että me kuulutaan siihen ja me pystytään niin kuin kamppailemaan tulevalla kaudella. No, hyvä fiiliksellä ja uusia pelaajia, uusia sarjatasoja, niin kaikki on innoissa. Hienoa, että tosi peli alkaa huomenna. Meillä on paljon pelaajia ykkösestä ja että me tarvitaan just liigajoukkueen vastaan niin pelejä, että saada vähän niin kokemuksia niistä, että meidän uusia pelaajia. Mutta hyvä lähtökohta, että niin kotipeliä niin mennään haastamaan niin esikoon. Esikoon on hyvä joukkue, mutta silti niin tietää parhaita ja yritetään haastaa esikoon. Meillä on uusia pelaajia, että ne tarvitsee ajaa sisään niin meidän systeemiä. Että toivottavasti, että niin kaikki näitä, ei me halutaan vaan tietää vastustaa ja vaikea pelata, että halutaan itse pelata jalkapalloa ja prassamaan ja katsotaan, miten se menee.